Hyvää iltapäivää kaikille. Eli tuun tuolta Varsinais-Suomesta. Virkatyöni on Turun kaupungin vanhusten asumispalvelujen johtaja ja nyt on ollut sitten tässä IETO-kärkihankkeen muutosagenttina Varsinais-Suomessa. Ja tuosta tammikuun puolen välin paikkeilta lähtien niin on ollut myös meidän tuossa muutosorganisaatiossa vastuullani on ikäihmisten palveluiden ja järjestämisen ja tuotannon suunnittelu. Ja tuossa sen verran voin todeta eilen terveisiä Varsinais-Suomesta, että tähän asti me ollaan aina joka paikassa tuotu esille, että miten meidän maakunnassa tämä sote-suunnittelu etenee vähän muuta maata hitaammin, mutta meidän sote-muutosjohtaja eilispäivänä ilmoitti, että no nyt me olemme suurin piirtein samalla tasolla muiden kanssa ja on saatu rekrytoitua henkilökuntaa sinne muutosorganisaatioon ja mennään eteenpäin. Tässä ihan lyhyesti tuosta meidän maakunnasta, eli Varsinais-Suomessa on tuommoinen 490 000 asukasta. Suuri osa asukkaista keskittyy, eli yli 70% meidän asukkaista on tässä Turun ympäristökunnissa. Nämä meidän reuna-alueet on kaiken kaikkiaan sellaisia, että siellä väkimäärä koko aika vähenee ja väestö ikääntyy. Ja sitten meillä on tämä ruotsinkielinen, hyvin saaristoinen alue tässä, Kemiönsaari ja Parainen, joka on tietenkin se oma ulottuvuutensa koko tässä sote-suunnittelussa myös. Tuossa vielä vähän tarkemmin siitä, että miltä meidän maakunnan väestörakenne näyttää. Eli meillä väestö on hieman lisääntymässä, mutta jos katsoo sitten täältä näin, niin se lisääntyminen tapahtuu lähinnä täällä 75 vuotta täyttäneen väestön osuudessa, eli täällä päin. Ja se kyllä näkyy sitten monessa asiassa nyt, kun ollaan tarkemmin pureuduttu siihen, että mitä se meidän väestö on, mitä palveluja meillä tarvitaan. Sitten on vielä, tässä näkyy selkeästi se, että meidän on sitä maakunta, meidän kunnat on jakautuneet kahtia. Eli meillä on selkeästi ne kunnat, suurin piirtein puolet, joissa väestömäärä on koko aika vähenemässä. Eli täällä näkee, että mitä alemmaksi täällä tämä piikki menee, tämä turkoosi kuvaa sitä vuotta 2040, niin sen voimakkaammin näyttää, että siellä se väestö vähenee. Ja nyt täytyy sitten kuitenkin huomioida, että Varsinais-Suomi ja varsinkin tuo Vakka-Suomi Uudenkaupungin seutu on tämmöisen positiivisen rakennekehyksen seutua tällä hetkellä. Sinne muuttaa hyvin paljon uusia työntekijöitä, todennäköisesti aika vähän iäkkäitä ihmisiä, eli on sitä työväestöä, lapsiperheitä. Ja sitten meillä on tosiaan nämä kunnat, jotka keskittyy siihen Turun seutukunnan ja Turun ympäristöön, joissa väestömäärä on kasvamassa ja joissa se väestörakenne kaiken kaikkiaan on nuorempi. Ja se tuossa silloin aikanaan, kun Jyrkin kanssa tätä eka kerran puhuttiin, että täällä voisi käyttää puheenvuoron, niin meillä ajatuksena oli nimenomaan se, että otettaisiin tämmöinen asiakascase ja pyrittäisiin katsomaan sitä sitten tämän vanhuspalvelun, mielenterveys- ja päihdepalvelun kohdalta, että mitä se tarkoittaisi ja tietenkin sitten suhteessa tähän RAIhin. Että sen verran vielä tuosta RAIn käytöstä meidän maakunnassa kokonaisuutena, että meillä oikeastaan Turun kaupungilla on käytössä sekä kotihoidossa että ympärivuorokautisessa hoidossa ja sitten tuolla päihde- ja mielenterveyspalveluissa, asumispalveluissa, joka kuuluu tällä hetkellä vielä Turun kaupunkille. Että se erikoissairaanhoito on siirty sinne sairaanhoitopiiriin. Ainoastaan sitten Someron kaupunki on sellainen, jossa on myös RAIO käytössä. Meillä on nyt tuossa liittyen tuohon IETO-kärkihankkeeseen, meillä on tämmöinen keskitetyn asiakasohjauksen hanke Kompassi, jossa me nimenomaan olemme pilotoideet sekä RAI-screeneriä että SAATA siihen, että se tulisi meille ikäihmisten palvelutarpeen arviointiin. Liittyen näistä kaikista asioista, niin milloin me saadaan se sitten ihan oikeasti siihen käyttöön, että onko se sitten vuosi 2020 vasta, kun on ihan oikeasti niitä päätöksenteho-elementtejä, jotka voi siitä päättää. Mutta meillä on joka tapauksessa 3-5 kaupunkia meillä on tällä hetkellä miettimässä, että kaupunki vielä satsaa siihen ja otetaan se RAI käyttöön ja sitä kautta saadaan sitten yhtenäistettyä niitä meidän toimintoja. No tässä joitakin muutamia indikaattoreita Sotkanetista otettuna, että miltä iäkkäiden ihmisten, voisiko sanoa vähän mielenterveys, että millä tavalla on psykiatrisia lääkkeitä, miten on päihdehuollon hoidossa asiakkaita ja sitten halusin ottaa siihen tuon yksin asuvan, koska jos katsotaan näitä tunnuslukuja, niin verrattuna koko Suomeen, Varsinais-Suomeen ja Turkua, niin tämä on ollut meillä niin kuin tiedossakin, että Turku on sellainen kaupunki, jossa on äärettömän paljon
yksin asuvia iäkkäitä ihmisiä. Ja sillä on sitten totta kai oma vaikutus siihen, että millä tavalla niitä palveluja järjestetään tai millä tavalla tuetaan sitä, että nämä kaikki iäkkäät ihmiset ei ole julkisen sektorin palvelujen piirissä, vaan että heidän hyvinvointinsa ja terveytensä pystytään tukemaan jollakin muulla tavoin. Ja tässä sitten vielä muutamia lukuja tuossa, että millä tavalla meillä on päihde- ja mielenterveyskuntoutujia palvelujen piirissä. Eli täällä on tehostetun palveluasumisen toi päihdehuollon osalta oma ja osto ja sitten mielenterveyspalvelut. Ja täällä näkyy sitten, että miten se kehitys on ollut tuolta vuodesta 2015 vuoteen 2017. Sellaista kasvusuunta näkyy siinäkin. No, sitten halusin edelleen tässä, kun ajatellaan sitä iäkästä ihmistä, mielenterveyspäihdepalveluja, niin halusin poimia muutamia havaintoja tuosta Varsinais-Suomen mielenterveyspalveluista. Ja tämä on tämä sairaanhoitopiirin ja terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen koostama refinement, jossa on tiedot vuoden 2016 osalta. Eli meidän maakunnan kuntien tavoissa on paljon eroja siinä, että millä tavalla meillä järjestetään mielenterveys- ja päihdepalvelut. Ja tämä kattaa nyt kaikki aikuisihmiset, että tämä ei ole ainoastaan iäkkäiden palveluja koskevaa. Ja sitten näyttää, että on selkeästi tämmöisiä maantieteellisiä alueita, jotka niin kun näyttää lisäävän sitä palvelujen käyttöä. Henkilöstöresurssit, miten sinne on satsattu niitä, niissä on suurta vaihtelua. Ja tämmöisiä liikkuvia palveluja oli aika niukasti käytössä. Samalla tavalla tuota informaatioteknologiaa ei hyödynnetty, vaikkakin sairaanhoitopiirikin on ollut mukana tämän mielenterveysvirtuaalisen sairaalan kehittämisessä ja rakentamisessa yhteistyössä HUSin ja muiden kanssa. No, sitten siirrytään tavallaan katsomaan meidän kotihoidon asiakkaita. Ja tässä on meidän kotihoidon RAI-ammattilaiset ovat koostaneet pari tämmöistä. He itse puhuvat laaturaportteja, eli joita he sitten seurailevat. Ja tämmöiselle raportille he ovat antaneet sitten nimen, että mielenterveysasiakkaat. Ja siellä he katsovat sen, että asiakkaalla, onko asiakkaalla psykiatrinen diagnoosi, joka ei vaadi hoitoa tai seurantaa, tai sitten asiakkaalla on psykiatrinen diagnoosi ja kotisairaanhoito hoitaa tai seuraa. Ja tässä nyt ehkä mun itse havainto kiinnittyi niin kuin siihen. Täällä näkee tosiaan, että asiakasmäärä on tuolla 2015 ollut vasta vähän päälle 600 asiakasta, mitä on arvioitu, ja nyt sitten huhtikuussa se oli tuolla lähes 1500. Niin tavallaan se, että toi on kuitenkin kasvava trendi siinä, että meillä siellä kotihoidon asiakkaina on näitä henkilöitä, joilla on psykiatrinen diagnoosi. Tuosta sen verran vielä, että meillä on kotihoidon asiakkaina on noin 3000 asiakasta Turun kaupungissa tällä hetkellä. Ja RAIn käyttöönotto siellä alkoi tuolloin 2015. Ja meillä on sillä tavalla, että selkeästi, että kaikki ne, jotka saa vähintään päivittäin sitä hoitoa tai useamman kerran viikossa, niin he on arvioinneissa mukana, että ne asiakkaat, joilla on käyntejä korkeintaan yksi viikossa, niin heitä ei ole läheskään kaikkia vielä arvioitu. Että sitä varten noin 50% on meillä se kokonaismäärä, mitä on arvioitu. No, toinen tämmöinen laaturaportti, jota meidän kotihoidossa seuraavat, on sitten sellainen, että on yhdistetty, että on päivittäisten toimintojen suorituskyky on huonontunut, ja mieliala on huonontunut. Ja tässä jos sitten katsoo, että minkä suuntaista on tämä trendi, niin trendi on oikeastaan aika huolestuttava. Jos ajatellaan, että meidän maakunnassa iäkkäiden määrä lisääntyy aika huikeata tahtia, ja jos tämä on niin kuin se suunta, ja jollei tähän jollakin tavalla puututa, niin me olemme varmaan aika pulassa sitten tuossa muutaman vuoden kuluttua. No, sitten vähän yksityiskohtaisemmin, eli meillä se case, joka nyt otettiin tähän mukaan, niin löytyi sitten tällaisesta asiakkaasta, joka ei sinne päihdepuolelle, vaan nimenomaan sinne mielenterveyspsykiatriapalveluihin. Eli tämä on tämmöinen naishenkilö, syntynyt 48, ollut työkyvyttömyyseläkkeellä jo vuodesta 2008, puolison kanssa asuu, ja hänellä on aiemmassa historiassa on hoitojaksoja vanhuspsykiatrialla, ja tuossa on sitten noin hänen pysyvät diagnoosinsa. Ja jos me ajatellaan niin kuin esimerkiksi iäkkäiden palveluja ja mihin suhteutetaan palvelurakennetta, niin tämähän on hyvin nuori henkilö siihen verrattuna. Tuossa tulee nyt vähän hassussa järjestyksessä, huomasin, että minulla on tässä ensiksi tämä hoidon tarve, mutta jos katsotaan ensiksi vähän sitä, että minkälainen on hänen viimeisin
RAI-arviointinsa, joka on tehty sillä RAI-HC:llä. Olen siihen vain lyhyesti avannut. Ja ne, jotka teistä tuntee RAIta vähän tarkemmin, niin huomaa, että siellä on ehkä jonkinnäköisiä ristiriitaisuuksiakin tunnistettavissa. Eli tullaan tavallaan siihen, että tälle henkilöllekin ja siinä tiimissä, missä tämä ihminen on asiakkaana, niin heillä on niin kuin tiimin vastaava sairaanhoitaja totesi, että he on 2 kertaa tehneet niille tiimin asiakkaille, joille on tehty arviointi, se RAI-arviointi. Ja silloin tietenkin pitää niin kuin miettiä, että tässä saattaa olla vielä näillä ammattilaisilla ehkä harjantumisen tarvetta siinä RAI-arvioinnin tekemisessä, ja pitää ehkä siinä mielessä vähän varovasti suhtautua tiedon luotettavuuteen. Mutta siellä kuitenkin tuli, että palvelutarve on suurta, ja se sitten kulminoitu tuohon, että vähäisiin aterioihin. Ja sitten siellä oli, että on paljon vaikeuksia yhdessä toiminnossa. Hänellä se tuli tuolla, että se on tuo lääkehoito. Hoitajat kuitenkin uskoivat, että asiakkaalla olisi kykyä parantaa sitä tai tulla itsenäisemmäksi sen fyysisen toimintakyvyn näkökulmasta. Ja masennusepäilyä kohtalaisesti hänellä tunnistettiin niitä oireita. Tässä en ole nyt katsonut sen tarkemmin sitten tavallaan niitä voimavaroja, mitä tällä ihmisellä on. Mutta se, että minkälaiseksi hänen sitten on se hoitosuunnitelmansa muotoutunut siellä, niin hän tarvitsee sitä apua lääkkeiden jakamisessa. Ja siellä oli kirjattu sinne hänen hoitosuunnitelmansa, että se liittyy nimenomaan näihin mielenterveysongelmiin, että hän ei niiden vuoksi pysty itse huolehtimaan siitä. Ja erityisesti se, että pitää valvoa sitä hänen lääkkeenottoa. Sitten hänellä on kroonisia kipuja, riskiravitsemus, masentuneisuutta, stressaantuneisuutta, uniongelmia. Ja sitten oli kirjattu myös, että näiden mielenterveysongelmien vuoksi hän tarvitsee hygienista huolehtimisessa apua. No mitä hänellä on, tai tavallaan sitten niistä palveluista, niin tosiaan se hänen säännöllinen kotihoidon asiakkuus on alkanut reilu vuosi sitten. Hänellä käy kotihoidon työntekijä 2 kertaa päivässä. Ja sitten hänellä on ostopalveluna tämmöistä pelastusarmeijan tuetun asumisen palvelua. Ja sitten siellä henkilökunta on tehnyt hänelle tämän RAI-MH-täydennyskysymykset. Ja tästä pystyy nyt katsomaan sitä, että hänellä on masennuspisteet on korkealla, näiden negatiivisten oireiden asteikko on korkealla. Ja samaten sitten tuolla mania-asteikossakin on tullut aika korkeat pisteet. Päihteiden käyttöä hänelle ei ollut, eikä väkivaltaista käyttäytymistä. No sitten mä kävin sen tiimin kanssa keskustelua, lähinnä tiimin vastaavan sairaanhoitajan kanssa just tavallaan niin kuin tästä RAIsta, ja millä tavalla nämä RAI-arvioinnit on sitten edistäneet tämän ihmisen palveluketjua. Ja siellä ehkä semmoista merkittävintä asiaa, mitä itse niin kuin jäin miettimään, oli se, että he ei tunnistaneet, että esimerkiksi se RAI-HC tällä hetkellä olisi tuonut jotakin herätteitä, miksi he olisivat tehneet sitä täydennyskysymyksiä. Puhuttiin siitä, että saattaa johtua siitä, että he ovat vielä vähän aloittelijoita arvioinnin tekemisessä. Mutta sitten he niin kuin totesivat, että se, että he teki nämä RAI-täydennyskysymykset, ja sitä kautta he sitten teki lähetteen sinne psykiatrialle, ja saatiin järjestymään se kotikäynti, niin he totesivat, että aikaisemmin meillä on varmasti joka paikassa on tämmöisiä, että kaikki prosessit ei ole niin sujuvia, niin on ollut ongelmia siellä kotihoidossa, että saada niitä kotihoidon asiakkaita, masentuneita asiakkaita sinne psykiatrialle, koska he koki, että heillä ei ole niin kuin sitä kieltä eikä välinettä perustella, että miksi tämä ihminen tarvitsisi jotakin. Ja tämän asiakkaan kohdalla nyt sitten on näyttänyt, että tämä tavallaan toimii. No sitten me käytiin jonkin verran niin kuin keskustelua siitä, halusin kuulla heidän näkemyksiään, että heillä on tosiaan 5 arviointia vasta tehty, että tämä on niin alussa tämä täydennyskysymysten käyttö. Niin kyselin heiltä sitä, että miten he niin kuin arvioivat sitä, että pitääkö olla niin kuin tämmöistä mielenterveysosaamista, kun tekee näitä. Toisaalta he totesivat, että siitä on etua, jotta ymmärtää ne asiat. No sitten käytiin keskustelua siitä lähinnä niin kuin miettien sitä tulevaa maakuntaa, että onko mahdollista, että olisi tämmöisiä liikkuvia resursseja, joilla olisi sitä mielenterveysosaamista ja millä tavalla sitten se toimisi. Ja he nyt oli sitä mieltä, että okei, se saattaisi toimia. No sitten oikeastaan tuossa Magnus aloittikin jo näistä euroista puhumisen, niin meillä on olemassa meidän sote-nörtit
teki tällaista seurantaa tuossa vuoden 2015 aineistolla. Eli he otti kaikki sellaiset turkulaiset säännöllisissä palveluissa olevat ihmiset, jotka oli täyttäneet 65 vuotta. Kerättiin kaikki se tieto, mitä oli meidän kaupungin omista tietojärjestelmistä saatavissa, plus sitten meidän yhteispäivystyksen käytön kustannukset. Erikoissairaanhoidosta me ei niitä saatu. Ja tämä ihminen kuului meillä tuohon kotihoidon palveluluokkaan, eli hän sai 11-25 tuntia kuukaudessa niitä palveluja. Ja sieltä me pystyttiin saamaan sitten niin kuin ne kustannukset, että mitä tämän ihmisen vuosikustannus oli. Ja se oli tämmöinen summa. Ja sitten, jos mennään niin kuin eteenpäin, tullaan viimeiseksi tähän tämmöiseen mammuttitaulukkoon. Eli mitä nyt sitten itse tavallaan tässä, kun mietitään näitä ikäihmisten palveluketjuja. Meillä on paljon mielenterveyspäihdeasiakkaat tulee olemaan varmasti se yksi, mutta on muitakin niitä keskeisiä asiakasryhmiä. Ja tästä nyt oikeastaan sen verran, että pystyy näkemään sen, että tässä seuraavan 10 vuoden aikana niin meillä näiden 75 vuotta täyttäneiden määrä tulee ihan huikeasti kasvamaan. 2017 vuoden lopulla se oli tuossa 47 000. Ja tosiaan meillä on tämmöinen suunnitteluvuodeksi otettu tämä vuosi 2022, ja siihen me niin kuin suhteutetaan näitä. Ja koska meillä ei ole sitä raita esimerkiksi tällä hetkellä käytössä monessakaan maakunnassa, niin toi on oikeastaan ainoa, millä me pystytään vähän niin kuin haarukoimaan sitä meidän maakunnan ikäihmisten budjettia tässä suunnittelussa. Ja tämä näyttää aika hurjaa lukemaa, että täällä on meidän nykyinen palvelurakenne. Täällä me ollaan yritetty laittaa semmoista tavoitetasoa, mihin me voitaisiin seuraavan 4 vuoden aikana päästä. Ja eurot näyttää, että me tarvitaan 64 miljoonaa euroa lisää. Ja tähän on niin kuin ihan mahdoton. Me ei saada tämmöistä läpi, vaan me joudutaan tekemään jotakin tosi radikaaleja asioita siellä alkupäässä. Kiitoksia. No niin, kiitos Kirsi.